sekin oli kun piruun pannukkuna, niin siellä oli tämä nuori opiskelija, poika lääkäri, joka ei ymmärtänyt mistään mitään. Mutta siellä oli onneksi Oulusta röntgenhoitaja. Niin kuin pääsiäistuuraajana siellä. Joka osaa ottaa röntgenkuvaa ja eihän ne osaa ne kumpikaan tulkita. Ne lähetti verkon kautta Rovaniemessä kuvaa ja sieltä tuli sitten, kun ne otettiin täältä olkapäästä ja sitten täältä jalasta. Niin sieltä tuli sitten viesti, että siellä on jalka poikki, eli lonkka. Lonkkanivelkainen kaula katkeli. Ja tämä on hajannut olkapäältä. No näissä meinasit sitten että Rovaniemelle ambulanssilla vielä. Mutta se oli pitkäperjantai kirjastossa tai se päivä, niin kirja sanoi, että siellä ei tala millekään pääsiäisen aikana. Ja siihenhän kuuluu Ouluun, kun se on kotikunta on Oulu. Se sanoi, että ei sitään, se on vielä Oulu. Ja niin se yön yli jätettiin Ouluun. Niin pääsin siellä heti leikkuun. Jallu oli. Niin muista se tilanne oli se, että jännittävä, että mulla on vieläkin siinä aivan selvä muistikuva. Se oli iso biisi, niin kuin siihen. Toisesta päästä. Jalasta. Tällä nämä maanteen kuninkaat tulee suoraan päin. Leikkaamaan, että kun se luultuu, niin se, siitä tulee hyvää vielä, mutta sanottiin, että se pitää sitten lihakset niin reenata jonkun ajan päästä aloittaa sitä, että miehän tiesi, kun mie tähän käteen tehnyt, niin se on hyvä tehdä se reenillä. Ei tule liikuntarajoita. Oli pirun kova homma, niin myöhemmin saa tämän käsi, että sä saat suoraan ylös. Nussa. Siihen Vilma koko ajan. En koko ajan. Tämä on vain silloin 21 vuotta.